Morjesta taas kaikille vaan ja tervetuloa hieman unboxailemaan. Kyllä, kyllä. Olen palannut ja nokkelimmat teistä varmaan huomasi sen, että tämä video oli julkaistu jo lauantai aamupäivästä. Ajattelin, että siirrän tätä julkaisupäivää päivällä aikaisempaan, koska niin kun sitä on pyydetty. Eräs henkilö haluaa saunan jälkeen katsella uuden unboxerin lauantaina. Ja toisekseen mä ajattelin, kun toi live-lähetys on lauantaisin, niin, kun tulee live-lähetys, niin sinä lauantaina ei sitten tule unboxeria. Ei makiaa mahan täydeltä, hyvät herrat tai ja kaikki katsojat. Niin. Joo. Pitkästä aikaa meikäläisellä on tässä mail call, joten aletaanpa katsomaan, mitäs herkkua täältä tulee. Noni, Thunder Run, tässä onkin räjähtävän vauhdikas kansi, joo, Junomedian julkaisu. Ja mulla oli tää aikaisemmin tää Junomedian julkaisu, mutta se oli ihan paskassa kunnossa, nimittäin siitä kasetista ei nähnyt yhtään mitään, mutta tää varmaan pitäisi toimia tämä nauha sitten, joo, mutta onpa kyllä komia kansi, hyvin vauhdikas kyllä. Mitäs tässä sanotaan? Thunder Run, 18-pyöräinen rekkahirviö oli heidän ainoa mahdollisuutensa selviytyä tehtävästä, kuljettaa plutoniumia automaan halki huippusalaiseen sotilastukikohtaan. Autiomaata hallitsi joukko terroristia, joiden ainoa tavoite oli napata Thunder Run. Noni, sehän kuulostaa aika melkoisen lupaavalta, kyllä. Ja Junomedia tosiaan, niin. Semmonen julkaisu. Ja sitten hei, meillä on, ui saakeli, perhana viekö, Apache Raiho, Raivo siis, Thumbline Ky:n julkaisu. Ja nää ei ole mitään kauhean yleisiä, nää Thumblineit. Mikäs oli se osoite? Se lukee tässä jossain. Se ei ole nimittäin kauhean kaukana tää Thumblinein toimipiste, missä mä asun, niin siis aikanaan on ollut se niiden paikka on siinä. Hyvä kuva ja kunto, tarkastettu kuvakelauksen älkeen nauhurilla, koska 2015. Noniin, eli tää on samasta osoitteesta tullut, kuin mistä mä oon tilaillut filmejä kyllä, joo. Mutta joo, mä tykkään tästä tämmönen, tää on vähän tämmönen, miksen sanotaan, vähän tämmönen sarjismainen tää kansi, Tex Willermäinen tää kansi, koska se on tietysti piirretty, mutta jotenkin tää sitten tämmönen tosi pelkistetty tyyli niin kun vaan korostaa sitä. Ja sitten tämä fontti on samanlainen kuin mitä näissä sarjakuvissa oli siihen aikaan. Että niin kun, tää on just sitä, mitä niin kun voisi kuvitella, että tässä niin kun vieressä olisi Tex Willer-pokkareita sitten. Joo. Ja siis varmaan leffa on ihan paska spagettilänkkäri, mutta niin kun, kyllä nyt kaikki thumblineit pitää hommata sitten, vai mitä. Jees. Ja sitten on, ui! takaajo, ja siis niinku kyseessähän on tämä Scand Video Gerit Oy, näitä televisiokantisia julkaisuja, mitkä ei ole kauhean yleisiä kyllä. Tässäkin nämä kansi, tämä niinku, tällainen niinku askeettisuudella on kans viehättää, että siinä on niinku, tässä ei yritetä niinku peittää sitä faktaa, että nämä on niinku kuvannut ilmeisesti valokuvakameralla televisioa, että ne saa kansikuvan siitä. Ja sitten niinku pistänyt se sellainen tällä niinku televisioruutuun siihen. Ja isolla takaa-ajo ja sitten vähän näyttelijöitä siinä ja that's it. Niinku, ei siinä kauhean, ei siinä mitään muuta tarvitse kuvia takakanteen tai mitään. Niinku se riittää. Tässä on takaa-ajo. Gid Bergerin ampuma vahingonlaukas tappaa kaupungin hallitsijan pojan, jolloin hän pakenee tyttöystävänsä Sheriffin ja Reini-nimisen intianin kanssa vaaleanpunaisella autolla. Joo, perus huttua. Mutta onko tämä niinku se pääosainen sitten? Ei kai. En mä usko. Toi on vaan joku random kohtaus, mikä ne on. Ne on niinku, niin mieti kuinka vaikea siihen aikaan on, on ollut ottaa kuvia niinku tuolla niinku videolta, koska et sä voi pistää pysäytyskuvaa siihen, koska niinku se on ihan paskan näköinen. Niin sun täytyy vaan niinku onnistua vaan niinku kapturoimaan se hetki. Ja tiedätkö, niinku ei se ole mitään niinku, sulla ei mitään tietoa siitä, onnistuko se kuva, koska et sä pysty katsoa sitä, niinku, kuten nykyään pystyy digitaalisella kameralla tai kännykällä kun kuvaa, niin sä pystyt heti katsoa sen, mutta niinku, tuossa sun täytyy viedä filmi kehitettäväksi. Sitten niinku, sä tarvii varmaan ottaa monta rullallista ja sitten niinku katsoa, että onnistuko näistä mikään näistä kuvista. Joo, ei ole ollut helppoa, tosiaan ei.
Mutta semmonen tarina taka-ajoista. Ja mulla oli tässä oli kadonneet miljoonat on suoraan tuolla edessä. Ja sitten oli toi komissaario Pelli oli tää TV-kansla. En mä tiedä, ettei te varmaan näe, mutta niinku pointti on se, että niinku nämä julkaisut ei ole kauhean yleisiä kyllä. Ja niissä on hyviä filmejä julkaista. Mä en tiedä yhtään, onko tää yksi niistä hyvistä, mutta semmosia. Ja sitten mulla oli tässä samassa laatikossa, missä noi kolme tuli, niin ilmeisesti myyjä sitten päätti dumpata kaikki jäte-elokuvansa mulle. Siinä oli jotain tommosta, Korkinpuisto Hainuun ja vähän pornoakin siinä tuli. Ja sit on hirveellä ja niinku kannettomia kasetteja. Ei näissä nyt varmaan mitään kauhean kiinnostavaa ole. Basic Instinct, UK-versio, Metallica, musavideo, whatever, jotain tämmöstä. Mutta joo, kiitos tosi paljon näistä, että niinku lähetit roskat mukana myös tänne niinku postin yli meikäläisen kämppään. En tiedä sitten, mitä mä noilla tein. Mä suolaan ne jotain, kun jos joku tilaa multa jotain. Niin, by the way, menkää sinne videospacein. Sinne valitkaa mut käyttäjän sieltä. Ottakaa Ville lähde ja sitten mun listat ja siellä on noin myynnissä olevat filmit, niin käykää kattoon sieltä, mitä meikäläisillä on myynnissä. Niin ehkä mä pistän tästä vähän herkkuja sitten niin laatikkoon mukaan. Joo, no niin, ei mitään, hei, siinä oli mail calli, mennään eteenpäin. Tässä onkin laatikko, jossa on sitten vähän tämmöistä tuhmempaa kamaa, niin sanotusti. Siinä, Rakkauden koulu ja osa yksi, Rakkauden koulu osa yksi. Eli mikäs tää tämmönen? Julkaisija on joku ihme Double Check Oy. Alkuperäinen nimi We Have the Answer, The Basics. Okei. Okay. Ja suomenkielinen nimi on tosiaan Rakkauden koulu osa 1. Seksin anatomiaa, mikä on bla bla bla, seksuaalinen kiihottuminen. Onks tää niinku joku tämmönen oikeesti tämmönen opaste-elokuva tai jotain? En mä tiedä, joo. Mutta Rakkauden koulu on tässä lisääkin. Osa 2. Joo, mikäs tää on sitten? Mitäs tää käsittelee? Tää täytä rakkauden ilo. Jaaha. Herkät alueet. Vartalo hyvän. Sukuelinten hyvän. No niin, ja K16 ikäraja. Eli tää kasetti, nää rakkauden koulut on kuitenkin videolain aikaan julkaistu. Tää joku tämmönen mulla täysin tuntematon firma kuin Double Check on julkaissut näin. Ja rakkauden koulu 3. Rakasta ja rakastele. Jaaha. Itse tyydytys, no niin. Seksi ja myöhäisohjelma. Onko... Mitä? Onko seksielämäsi urautunut? Rakasteletko ajankohtaisen kakkosen aikana ennen urheiluruutua? Kevyitä esimerkkiä rutiiniksi muuttuneesta seksistä ja houkuttelevia korjausehdotuksia. No niin, rakastele paremmin. Asennot. Joo, okei. No, näitä on vielä muutama. Rakkauden koulu 4. Jaa. Mitäs sitten vaihtelu virkistää? Apyvälineet, suuseksi, seksuaaliset fantasiat. Nyt menee jo tosi kovaa täällä niin kuin Double Check Oy Lahden pojilla kyllä. Joo, no niin. Aika rajua kamaa suomalaisille. Nämä on varmaan julkaistu joskus ihan 90-luvun alussa. Joo, Rakkauden koulu 5. Nautinnon riemu. Montako näitä rakkauden kouluja on yhteensä? Siis onkohan mulla nämä kaikki nyt tässä? Joo, no hieno homma, jos on. Nautinnollisen seksin kriteerit, ongelmien ratkaisu, positiivinen asenne, intensiivinen hyväily. Joo, voi vittu, kyllä niinku, on kyllä aika fucking boring kyllä niinku. Sitten täällä on samalta firmalta, on Double Check Oilta, blonditko parhaita? Tää ei oo kyllä mikään opastevideo enää, tää on kyllä sitten ihan varmasti just sitä itse, show, jossa fantasiat muuttuvat todeksi. Joo, mitäs täällä lukee? Herrat pitävät vaaleja veriköistä, mutta ovatko ruskiatukkaiset sittenkin parempia? Totea se itse, kun 18 kaunista tyttöä astuu eteesi sairaanhoitajan tarina lentoemäntinä poliiseina, vain riisutukseen kaiken pois. Tämä on striptease-show, jossa fantasiat muuttuvat todeksi. Mukana myös penthouse-tytöt Andy Bruce ja Melina Lake. No, eli joo, tää on just tätä. Tämä on varmaan joku tämmöinen 60 minuutin kooste. Mä oon ihan varmaan, että nämä on kaikki jotain tunnin videoita. Katsotaan piruuttaan täältä, kuinka pitkä kasetti tässä on. No ei näytä kyllä. Joo, ees 60. Eli 60 minuuttinen kasetti, joten niin kuin, mä vähän arvelin.
Otetaan vielä noista toisista näistä seksioppaista. Joo, nää on. Oi joo, se on kyllä helppo nakki meikäläisen kaapata nää. Mä pystyn nää kaikki kaappaan samana päivänä. Ui, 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 ui. Jotain hyvää. Life can be kinda cool sometimes. Joo, nähdään englantia välillä. Muuten siellä pystyy YouTubessa tekstittämään näitä englanniksi. Jos joku haluaa jeesata meikäläistä ja kääntää näitä unboxing-videoita englanniksi, koska varmasti olisi paljon, esimerkiksi Ruotsissa olisi halukkaita katselijoita, niin mulla ei millään riitä aika siihen. Mutta jos joku haluaa, niin mä oon vapauttanut sen toiminnon, että sieltä voi tehdä yhteisötekstityksiä kyllä, että niin kuin be my guest, jos joku innostuu. Mä tiedän, siinä on iso homma, siksi mä en itse jaksa tekemään, mutta onneksi YouTubessa on kyllä hyvät työvälineet sitä varten, että jos tekstittelee, niin se on kyllä ihan mukavaa, mutta niin kuin aikaa vievää, ei mitään. Niin lähetään varmasti kyllä tästä niin kuin bonusherkkuja semmoiselle henkilölle, joka semmoista alkaa tekemään. Mennään eteenpäin, kuuma Rosalie, se kyltymätön, huumama. Mikä siinä on? Siinä on tämmönen, tämä näyttää ihan nukelta tää tumma tyttö tässä, mutta tää näyttää ihan Marilyn Monroelta tää. No niin, tämähän on just sitä itteensä, erotiikan huippu. Joo, tämä, no joo, ei täällä on paljon mitään muuta. Olisiko tää Alfa Panorama? Joo, alfavideo justi. Eli alfavideohan on julkaissut paljon, se on julkaissut Poppea, maailman isorintaisin nainen ja mitä kaikkea muuta, Kaligulaa ja semmoista, Kaligulan kiimaiset yöt ja jotain tämmösiä, niin. Mutta niin kuin ihan normaali filmejäkin on alfavideo julkaissut, mutta tää on hyvin tyypillinen alfavideo julkaisu. Että varmasti on softcorea kyllä, mutta kuitenkin, en mä tämmöistä julkaisua aikaisemmin. Aa, niin joo, Alfa-videolta tietysti toi se Jes Frankon Love Letters of Portuguese Nun on julkaistu tuolta Alfa-videolta, että niin kun, on niillä ihan hyviä julkaisuja. Sitten eräs ryönäjulkaisija on taas tässä Big Partner. Miten himo tulee nuoriin naisiin? Nyt otetaan miehistä mittaa. Jaaha. No. Nyt otetaan miehistä mittaa. Miten himo tulee nuoriin naisiin? No vittu, mä luin sen jo tästä kannesta sitten. Se on itse asiassa leffan nimi. Tää ei ole kyllä kannentekijä, ei ole ihan hirveästi kyllä innostunut niin kuin runoilee mitään. Ja eikä nyt varmaan ole tämmöisessä elokuvassa tarve kyllä tehdä semmoista. Mutta joo, Big Partner on kyllä yksi paskimmista julkaisuista, on tylsimmät kasetit. Mutta sitten tässä on Big Partnerilta myös Beverly Hillsin Portola. Onneksi nämä on sen verran siistejä nämä kannet, että ei tarvi varmaan edes niin kuin mitään peittää. Niin kuin, että en saa paskaa YouTubesta, koska niin kuin, ei näissä mitään näe. Tästä on unohtunut näköjään K16 koodi lisätä kokonaan tonne. Mikähän mahtaa tässä olla tarinana, en tiedä. Mutta joo, Big Partnerin, mulla tulee mieleen kyllä niin kuin, siis iso partneri, tiedätkö, että jos sä oot sängyssä niin kuin jonkun ison tyypin kanssa. Se ei ole välttämättä tässä yhteydessä kauhean houkutteleva ajatus. Mulla on aina tullut mieleen Big Partnerista se. En mä tiedä, mä oon varmaan vähän tyhmä, mutta niin kuin Big Partneri tulee aina mieleen joku hirveä bonsa. Joo. Ihan vaan by the way. Black Angel ja Big Partner esittää tämänkin herkkupalan. Angel Kelly, Shanna McCulloch, Billy Dee Laurel, Canyon Mike Horner. Joo, Mike Horner on ainoa tuttu nimi täältä. Eli siis nämä on niinku edelleen samaa sarjaa. Softcore-versioita HC-filmeistä. Näistä ei varmasti ole mitään katsomisen arvoista kyllä yhtään kenellekään. Ja tätähän kyllä tässä laatikossa piisaa. Venus Ansa ärsyttämään syntistä mielikuvitusta. Onpas erikoinen nimi. Venus Ansa ärsyttään syntistä mielikuvitusta. No, mitähän ne on miettinyt, kun keksinyt ton nimen. Liekitetyn naisen tekijän, Robert Van Akreenin uusi erottinen elokuva. Jaaha. No niin, no siinähän on sitten taas sitä, just sitä. Joo. Tämä näyttää ehkä astetta vähän niin kuin laadukkaammalta tuotannolta. Kyllä tämä saattaa olla kyllä joku eurooppalainen elokuva. Venus Ansa, se kuulostaa ihan tutulta, mutta hei, mitä tässä lukee? Liekitetyn naisen. Tämä on tämä sama juttu. Suur menestys elokuvateatterissa. Tämä on varmaan joku ihan oikea. Ihan oikea joku alan klassikkokin, mutta eiköhän ne, jos kaikki, siis kaikki varmasti mielenkiintoinen on leikattu kyllä pois, jos siinä jotain semmoista oli.
Esileikistä orgasmiin, se oikea ruotsalainen Ruotsin seksikkäämät tytöt mukana elokuvassa. Naaha. Tukholman suurin menestys elokuvateatterissa 1988. Mä vähän rohkenen epäillä. Mä vittu rohkenen epäillä, että tää ei ole ollut Tukholman suurin menestys elokuvateatterissa vuonna 1988. Mitä kaikkea leffoja tuli vuonna 1988? Mulla tulee ekana mieleen joko... Oliko se Running Man tullut silloin? Niin se on... Onko se 88? No ainakin toi... Die Hard tuli silloin, se on varmasti ollut suositumpi kuin tämä elokuva Tukholmassa. Ja mitä muuta? No kuitenkin, varmasti on, ainakin Die Hard on ollut kyllä niin kuin suositumpi kyllä. Mutta, se on, tämä on kuitenkin se rohkea ruotsalainen. Eli siis, joo, mikähän tämän, niin en mä tiedä, mikähän tämän oikea nimi sitten on, mutta niin kuin, ilmeisesti ruotsalainen filmi, ellei ne ole siitäkin puhunut paskaa. Pieni, kuuma, isorintainen, suurmenestys elokuvateatterissa. Taasko on suurmenestys elokuvateatterissa? No voi vittu, se kyllä malauta, nyt on kyllä kassakoneet kilissy, kun on Big Partnerin leffoja, julkaisemia leffoja näytetty elokuvateatterissa. Mutta mikä tää niin kuin on? Pieni, kuuma, isorintainen. Joo. Ei niin kuin mitään tietoa, ei mitään tietoa, mitä muuta tää on. Niin kuin, mistä maasta tää on, mutta kai tää on näitä jotain. Nämä saattaa hyvinkin olla näitä tanskalaisia ja ruottalaisia tuotantoja kyllä sitten. No. No niin, Nymfomaanin tarina. Top Gunin... Okei. Okay. Siis Top Gunin ja todistajan tähti Kelly McGillis ensimmäisessä erottisessa elokuvassa. Okei, okay. Onko tässä oikeasti se sitten? Varmaan ehkä onkin sitten. Robert Vaughn. No, tässä ilmeisesti varmaan yritetään uskotella, että tämä olisi joku pornofilmi, mutta tämä tuskin on kyllä mikään pornofilmi. Tämä on niinku ihan oikea filmi. Tässähän on toi Robert Vaughnikin, sitten on toi toinen äijä, mikä ton nimi nyt olikaan, ja joo, tämä on joku ihan oikea filmi. Hey, don't get me wrong, varmasti ihan vitun tylsä leffa, mutta niinku kuitenkin se ei ole tätä ihan, mitä mä nyt oon esitellyt tätä samaa. No, tää saattaa ehkä olla vaimoni vuokralla. Pam Dollar, Robert Klein, Don Siegel. Joo. Tääkin on joku, varmaan joku tämmönen. Ihan legitimate tuotanto. Juhlavan hauska komedia naisesta, jonka päivisin on täydellinen aviovain, joka pyrkii johonkin parempaan kuin pelkkään kotona oloon. Hän myy itseensä vuokralla ja saavuttaa suuren menestyksen. Bisnekset kukoistavat, mutta syntyy myös ongelmia. Aviomies tulee mustasukkaiseksi ja jättää hänet. Jep. Mä veikkaan, että tämä kuva ei ole kyllä todellakaan tästä elokuvasta. Ei vitussa, ei vitussa. Sitten tyttö. Tyttöpörssi. No jummi. Voi jummi jammi. Mitäs täällä tyttöpörssissä on kaupa? No, ilmeisesti varmaan sitten vähän tuommoista tyttöhommia. The Girls of Ball, Saint Farmer's Daughters. Näillä markkinoilla ovat sijoittajat onnellisia, sillä kulissien lisäksi nousee taatusti kaikki muukin. Tytöillä on taitoa, kouria. Maa-Jussi puolestaan sijoittaa viimeisetkin siemenperunansa kolmen tyttänänsä seksielokuvan tekoon, ja silloin on jopa kamreeri tyytyväinen. Nonni. Jep, semmonen. Mikäs julkaisija tää on? Sesam Video. Jep. Joo. Ja sit, ei vitsi, mä en tiedä, pystyks mä niinku kuvaan ees tätä niinku läheltä. Mä saa heti bännin ihan jokaisesta sosiaalisesta mediasta. Nyt joku soittaa mulle varmaan poliisinkin, että niin miksi sä levität tämmöistä näin sairasta kamaa, mutta niin kuin, no, kai mä näytän. Meinaan seuraavaksi tässä tuhmassa laatikossa oli tämmönen elokuva kuin Apinafaija. Disney Premiere Cinema. Apinafaija. Kelatka, Apinafaija. Siis tää oli pornoleffalaatikossa löytyy yhtäkkiä Apinafaija. Joo, ja siinä on pääosissa Michael the Chimp, tai ainakin yksi pääosan esittäjä, Apinafaija. Yhdysvaltojen avaruushallinta NASA joutuu ongelmien eteen, kun huippuastronautti Digger Reed koskettaa vaarallista kristallia ulkoavaruudessa. Hän palaa maanpinnalle matkakumppaninsa ruumiissa. Tämä ystävä on Orville, simpanssiastronautti.
No, siitähän saadaan sitten varmaan riemukas koko perheen komedia aikaiseksi tästä. Niin. Mutta joo, apinapaija on sinänsä ihan hauska. Niin. Sitten, mulla on tässä joku tämmönen, nyt niin kuin selvästi niin kuin muuttu tota elokuvien tyyli, mutta tässä on joku Vakoojat. Ja tääkin on, onks tääkin Disney? Disney julka. Nähän jotain ihan outoja Disney. Disney Premiere Channel. Premiere Cinema siis. Heidän mottonsa on aina ystäviä, aina yhdessä, niin ilossa kuin surussakin. Kuuden naapurina asuvan nuoren toisen maailmansodan sankarin seikkailut alkaa, kun ryhmän vetäjän lemmakkikoira Mildred varastetaan. He laativat huolellisen suunnitelman koiran pelastamisessa ja koko tapahtumasarja johtaa heidät vaarallisen koiravarsliigan jäljille ja liigan toiminta paljastuu. No kiva, kun kerroit takakansiteksti koko filmin tapahtumien kulut sitten. Joo. Joo, ei ole kyllä kauhean Disney-mäinen tämä kansi kyllä tässä. Se on aika pelottavan näköinen tämä. No okei, jos ei näitä kiluja täällä alhaalla oteta huomioon, mutta niin, tämä on vähän tämmöinen jännän näköinen. Ja sitten vielä on Disney-elokuvaa. Tämä on varmaan vähän uudempaa kamaa sitten jo 93 vuodelta. Huckleberry Finnin seikkailut. Joo. Super Säkki! Jee! Yeah! Vittu! Ui, saatanan paska! Vittu, nyt on kovaa. Nyt on niin kovaa, että niin kuin perseet repee kyllä, saatana. George A. Romeron yöjuttu. Elämäsi karmin kauhukokemus. Huhhuh. Ne, jotka kattoivat toi mun... Mika Oinas haastattelu varmaan näkikin, että mä sain tämän Mikalta sitten. Mä oon tätä pitkään etsinyt kyllä. Eli kysymyksessähän on siis Creepshow-elokuva, joka lienee kaikille tuttu. Mutta niin kysymyksessä on R-videon julkaisu tästä elokuvasta, eikä siis tämä niin kuin yleisin julkaisu, eli toi Showtimein julkaisu. Nimittäin... Tämä on ainakin Fix-gallerian tietojen mukaan leikkaamaton versio, mutta mä oon kuullut toista huhupuhetta, että tämä olisi niin kuin, elokuvateatterileikkauksilla, mikä tarkoittaisi sitä, että niin kuin, siinä kun aallot hautaa niin kuin, tyypit, hiekkaa haudattujen tyyppien päät, niin sitä olisi leikattu. Ja sitten kun se monsteri hyökkää laatikosta sen yhden ajan kurkun kimppuun, niin se olisi leikattu tai lyhennetty siis. Mutta mene ja tiedä, niin kuin tämä pitää itse ottaa sitä selville, että mikä versio tässä nyt oikein on kyseessä. Mutta siis tosiaan niin kuin tämä on ihan saatana harvinainen tämä niin kuin R-videon julkaisu. Ja mä kuulin semmoisenkin huhun, että tämä kuulema olisi niin kuin aikanaan niin kuin vedetty siis ennen, siis vedetty pois vuokraamoista siis ennen kuin tämä niin kuin on julkaistu edes. Ja johtuen niin kuin siis jostain oikeuskiistasta, että niin kuin R-videolla ei sitten enää ollutkaan oikeutta niin kuin vuokrata tätä. Ja sitten ne on pyytänyt, että hei, voitteko te lähettää nämä kasetit takaisin. Ja sitten useimmat henkilöt on lähettänyt kasetin takaisin. Ja siis tästähän on siis se Showtimein versio, mitä mulla nyt ei ole tässä... Ei ole tässä hyppysissä justiin nyt näyttää, mutta niin kuin se sinikantinen, mikä on siis... huomattavasti yleisempi, mikä on K16, ja mistä on leikattu tosiaan sitten se, mitä, varmaan joku minuutti leikattu näitä raakoja kohtauksia, muun muassa kokonaan se, kun tulee ytököitä, tulee kurkusta tai suusta pihalla ja sen semmoista hauskaa, mitä. Tämä on tosi hyvä leffa, antologia-elokuva, kyllä mun mielestä yksi parhaimmista antologia-filmeistä kyllä, niin kuin siis kauhuantologia ja siis tosiaan George Romerohan otti mallia sitten noista niin kuin, siis näistä siis 50-luvun kaikista näistä sarjiksista ja halusi tehdä saman tyylisen elokuva. Ja mun mielestä tämä on varmaan ensimmäisiä sen tyylisiä antologia-elokuvia. Se on vähän tämmöinen niin kuin, siis toihan on myöhemmin tehty tämä Tales from the Crypt. Siis se sarja on myöhemmin tehty, mutta epäilemättä Tales from the Cryptin tyypit on varmasti ottanut jossain määrin kyllä tästä teoksesta mallia, koska niin, kun, niin paljon samanlainen se sitten on kyllä mun mielestä. Tässä on hieno tämmönen snapper-kotelo. Tää on alkuperäisessä snapper-kotelo. Sitten, kuten huomaatte, tää kotelo on hieman ehkä pienempi kuin normaalisti. Joo, siinä on ehkä joku... No ei kauheasti. Mut kuitenkin...
vähän kuitenkin. Ja sitten siinä on tämmönen snapperikotelo, mikä niinku kliksahtaa kivasti auki sillä, ettei kasetti putoa. No, entäs nauha sitten? No, joo, täällä oli irronnut tää paperi. Oli näköjään irronnut tänne, että tämmönen tarra siinä on. Ja siis 150 minuutin nauhalle nauhoitettu. Ja tää vitun paska, vitun akvamerkki. Mutta nää on sentään noita SHGX nauhoja, Made in Germany, eli siis nämä on kyllä yleensä paremmalla laadulla kuin mitä se ei-superlaatu, koska ne on yleensä niitä, mitkä on vitunmaista paskaa, mutta niin nämä on joskus ihan siedettäviä kyllä, tai siis onkin yleensä. Ne on niin niitä normaalilaatuisia nauhoja sitten, että se mikä on Akvan superlaatu on niin normaalilaatu niin muualla sitten. Jes, joo, mutta niinku jes. Oi, viimeinenkin tääkin helmi on sitten hallussa ja menee kyllä kunnia paikalle. Ihan niinku ton for yours, your hate only kyllä, niinku viereen sitten sinne köllöttelee hyllyyn. Nää on perkele hien. Ja mä tykkään siitä, että nää on niinku, tässä on niinku toi kielletty alle 18V. Lieneekö tää peräti niinku suomalaisesta niinku elokuvateatterin julisteesta tää kansi tehty? Joku, tietääkö joku juliste-entusiasti, että olisiko se siitä? Oi. Joo. Ei mitään, hei Eiköhän aleta lopettelemaan sitten tämän videon osalta sitten ja palataan sitten ensi viikolla asiaan. Ja sitten tosiaan niin noi live-lähetys on sitten taas tuossa heinäkuun viimeinen lauantai. Mä en nyt muista monesko päivä se on, mutta mä ilmoittelen sitten hyvissä ajoin siitä sitten, niin päästään sitten taas vähän höpöttelee live-chatissa, tulkaa kaikki sinne sitten. Ja menkää tosiaan katsomaan Videospacesta ja sinne nämä kaikki herkkupalat skannattuina sitten päätyy kyllä, pääsette kattelee leikkaustietoja ja mitä kaikkea tietoja. Voitte tehdä siellä omia listoja ne teidän omista filmeistä. Tehkää ihmeessä omia listoja, koska mua kiinnostaa nähdä, että mitä, mitä teidän hyllystä löytyy sitten. Niin se on hyvä työkalu siihen hommaan. Yes. Okei, yes. Palataan myöhemmin asiaan.